huomenta kaikille. Tiistai 31.5. 5.31. Arkivapaa. Ajattelin lähteä kalaa. Se on puolen päivän aikaa. Rupestaa vettä ja vähän myrskyä. Menomatka pitäisi olla 2-3 metriä ja tulomatka sitten 6 metriä. Tuolla on hyvät aallokot. Ja tätä. Hiljalleen ajellaan kohti satamaa ja katsotaan taas kuinka meitin käy. Täällähän näyttää hyvältä, ei oo mitään hirveetä tuulta, ei oo sitä 3 aamulla niin kuin ne lupas. Elikkä hyvä menomatka, tulematka voi olla sitten sadetta ja tuulta ja myrskyä ja ukkosta. Mä oon täällä Niemen satamas, mulla on vene täällä parkis. Viime vuonna vene oli traikulla. Seisoi siinä aina, ei ollut vetokoukkuu, oli vähän hankalaa. Nyt on vetokoukku, mutta nyt on venepaikka. No, aina ei mennä niin kuin pitäis. Ei muuta kuin raahaa romuni tonne, niin lähdetään matkalle. No niin, päästiin lähtemään. Tankki on sen verran tyhjä, mä käyn vielä tossa tankkaamassa. Niemen satamahan on siinä mielessä hyvä. Täällä on tankkauspiste, ravintola. Sitten täällä on jääasemaa. Mä olen sähköpostilla pyytänyt jo avaimia. Tuntuu olevan vähän hidasta, pari viikkoa mennyt, ei ole mitään kuulunut. Odottavan aika on pitkä. Kyllä ne joskus ne avaimet vielä tulee. Ei muuta kuin tankkaamaan. Olisi kiva olla iso vene ja kaikkea, mutta sitten pienessäkin veneessä omat etusaat, nää on aika halpoja pitää ja huoltaa. Ja vaikka rantabensa oli 2,60 € ja rapiat. Ja vaimon kanssa käytiin kerran ailemassa sitten 2 kalapäivää. Nyt tankkasin. Niin 35 € ja tankki on täys. Ei se nyt taas sitten kalapäivälle 15 €. 10-15 € pyöritään tässä suhkot nurkissa, ne ei se kyllä paha hintaa ole. Tällainen välihuomio vaan. Katsotaan, tuossa oli kaiussa pari kuhaa, niin kokeillaan niitä heittää. Silloinhan se kala tulee, kun kamera ei lähde päälle ja olet yksinään ja mikään ei onnistu. Silloinhan se nappaa. Tällainen 5-5 kuha. Ihan kiva. Kiitoksia Ahdille. Mikä iso.
kotonenhan tää. Tää lähtee takaisin. On se mukavaa. On se mukavaa. Hyviä tärppejä on ollut. Nyt rupeaa sataa, kello jotain 7:30-8. Jatketaan. Nyt rupes tulee vettä tähän huolella. On tää hienoa. Tääköhän se on mua kiusannut tossa koko ajan. Hyvä. Pönö. Ei oo iso, mutta ihan kiva kalastella. Vaikka näitä ei ikinä toivoiskaan, mutta aina jotain.
niin, tätähän me odoteltiin aika hurjasti, toi keli menee. On kunnon vaahto päällä. Tää pystyy tuolla rannalla. Se on ihailettömän pitkä matka. Lisää videoita. Vihreä oli tänään päivän väri. Ollaan vähän räikeä vihreä jiki. Oikein mukavasti. 3 pihaa, 2 aukee. Ei yhtään ahve, se on liikin. Se on ahve. Mutta ei mutta kuin ees kertaa. Se on moi moi. Johan oli kotimatka. Aikamoinen myrsky ja mettää satoa viimeisen tunnin. Onneksi siellä on hirveä matka. Onneksi oli pirkkaursuitti. Eli vanhan kunnon sadepuku. Muuten olisi voinut tulla sarkahousuus vesi läpi. On tuolla vedellä hirveä voima. Tuo vesillä on, niin sitä aina kunnioittaa ja ajaa silleen niin kuin fiksusti eikä hölmöillä siellä. Kyllä sieltä yleensä aina hengissä on selvitty. Ei mulla muuta, ees kertaa.